kaikille vapaus tehdä mitä huvittaa ja sitten luotetaan, että hyviä asioita tapahtuu. Niin kuin Hesarikin joskus kirjoitti, niin sitten helposti tulee itsekkyysohjautumista, että haluanko minä tai tuntuuko musta kivalta. Kun ei töissä nyt ole pelkästään kiinni siitä, että mitä mä haluan tai että sieltä rupeaa sitten kuitenkin ego tulee esille tai oma mukavuus verrattuna, että meidän pitäisi samaan aikaan saada yhdessä töitä tehtyä, niin ehkä tämä on hyvä, että meillä Suomessa tutkimusporukka löysi tämän sanotuksen ja ruvennut käyttää sitä yhteisohjautuvuutta, että me tarvitaan toisiamme siinä, että me saadaan hyvää työtä tehtyä. Miten sun mielestä päätöksenteko toimii yhteisohjautuvassa organisaatiossa? Yksi tyypillinen tapa on tämmöinen neuvonantoprosessi. Sitä käytetään tosi usein, koska se on aika tavallaan mullistava ja tavallaan hirveän yksinkertainenkin malli. Jos se nyt oikein on jotain, niin sanotaan, että kuka tahansa voi tehdä minkä tahansa päätöksen, kunhan kysyy neuvoa niiltä, ketä se päätös koskee ja kenellä on asiantuntemusta aiheesta. Välillä työ voi ottaa päähän ja olla tylsää ja kollega ärsyttävä ja me voidaan käyttäytyä huonosti. Näinkin tapahtuu, mutta se, että ei nyt toistuva huono käytös ei ole ok. Mutta että ymmärretään, että tämmöistä nyt ihmisyhteisössä tapahtuu, varsinkin silloin, kun me ruvetaan enemmän niin kuin olemaan töissä myös oma itsemme. Ei vaan, että voidaan jälleen tehdä mitä huvittaa, mutta se, että meidän ei tarvitse olla semmoinen ammattimainen koko ajan niin kuin jännittää ja jäkittää ja toimia niin kuin odotetaan, vaan silloin me saadaan myös se luovuus ja innovatiivisuus ja persoonallisuus siihen työhön, kun jokainen voi vähän käyttää niitä omia vahvuuksia ja tehdä niin kuin omalla tyylillään asioita.